Vason asumisoikeuskoti on huoleton vaihtoehto. Pienellä sijoituksella saat hyvällä paikalla olevan laadukkaan kodin, joka joustaa tarpeidesi mukaan. Vasolla sijoituksesi arvo ei laske. Me valittiin asumisoikeus ehkä 3 syystä. Ensinnäkin helppous, toisena ehkä riskittömyys, kolmantena sitten edullisuus. Valmis paketti mihin tulla, ja sitten jos tulee tilanne, että pitää muuttaa, niin pääsee helpommin lähtemään kuin esimerkiksi omasta asunnosta. Ei jouduttu hirveään velkavankeuteen sitten, kun ostettiin tämmöinen asumisoikeus, niin voit sitten myöhemmällä iällä vähän nauttia. Parasta on se, että sä oot tavallaan oman itsesi herra. Sama laatu tavoitettiin pienellä osalla sitä suurta kustannusta, joka olisi syntynyt oman hankintansa. On puutarha, sä saat siellä tehdä ja tonkii niin paljon kuin haluat. Mahdollisuudet on monet. Sua ei sido taloudellisesti riskitekijät, jotka normaali tämmöisessä kovan rahan asumisessa tulee eteen. Voi nauttia elämästä. Vaso tarjoaa laadukasta asumista viihtyisessä ympäristössä ja hyvällä sijainnilla. Asunnon voit remontoida mieleiseksesi. Asumisoikeus on riskitön, joustava ja huoleton asumismuoto. Elämäsi kokoisia koteja. www.vaso.fi